Video toteutettu yhteistyössä Ed Energy Drinkin kanssa. Mulla on ilo ilmoittaa teille mun katsojille, että Ediltä on tullut tällainen siisti uutuusjuoma Gamer Light, joka maistuu mustikalle. Tässä juomassa on tosiaan magnesiumia ja sinkkiä, joka auttaa palautumaan ja pitää silmät virkeinä. Ja täytyy sanoa, että makukin on kohdillaan, mitä mä oon tätä juonut jo muutaman pullon, että... Tosi raikkaan makusta. Ja mulla on ilo ilmoittaa teille mun katsojille, että teilläkin on ehkä mahdollisuus päästä maistelemaan tätä uutta Gamer Lightia. Nimittäin mulla on Instagramissa kuva, mistä löytyy ohjeet, kuinka te pääsette osallistumaan 3 lavan arvontaan. Eli käykää ihmeessä tsekkaa mun Instagrammi. Ja sit vielä yksi toinen juttu, ennen kuin lähdetään tämän videon pariin, eli Tubecon asiaa. Eli mä oon tänä vuonna Tubeconissa perjantai ja lauantaina. Ja mulle on varattu sitten lauantaiksi Meet & Greet kello 13.00. Toivon, että jos vaan ootte paikalla, niin tulkaa edes juttelee hetkeksi. Ja mulla on tosiaan tuolla Instagramin puolella myös sitten jaossa 2 Tubecon lippua, eli kannattaa sinne mennä katsomaan. Lisäinfoa. Täällä sitä oltas jälleen kerran hikisenä Pokemon Go-videon parissa. Meillä on tullut uusi päivitys, missä voi saada Lucky Pokemoneja, ja me ollaan Jennin kanssa 2 tradea tehty, ja mä oon onnistunut saamaan 2 Lucky Pokemonia, mä näytän teille ne nyt. Ensimmäisenä mä oon saanut Jolteonin, toisena mä oon saanut Lickitungin. Ja noit Lucky Pokemoneja saa sitä helpommin, mitä vanhempi se on se Pokemon sulle. Et jos sä oot napannut sen kauan aikaa sitten, silloin isompi chance, että sit tulee Lucky Pokemon, kun sä treidaat sen. Ja näitä Lucky Pokemoneja voi saada vaan treidaamalla. Monet varmaan miettii, että mikä tää Lucky Pokemoni on. Se on sellainen Pokemoni, minkä poweruppaamiseen tarvii puolet vähemmän Stardustia. Mä tiedän jo, minkä mä annan ja minkä Jenni antaa mulle ensimmäisenä treidinä. Elikkä mun ensimmäinen villi Blastoise. Se lähtee tuosta ja Jenni antaa mulle Dragonairin. Aatelkaa, jos mä saan tosta sitten Lucky Dragonitein, kun mä evolvaan sen. Käsittämättömän siisti, eikö? Ja Jennin pitäisi tästä nyt sitten kans saada Lucky Blastoise, koska ne on niin vanhoja nää Pokemonit, nää on 2016 vuodelta. Ja nyt vaan toivotaan ja rukoillaan, että siitä tulee se Lucky Pokemoni. Mulle ei tullut. Ei tullut Jennilläkään. Jenni on saanut jo 3. Vulpixin ja se haluaa nyt sitten treidaa sen mulle. Mä en jaksa enää venaa sitä, että mä oon avannut varmaan 70 Alolan munaa ja mä en oo saanut sitä. Tästä mä nyt sen saan sitten. Ja tää on näköjään special trade, 1600 dustia vaan. Ja sieltä tulee mun ensimmäinen Alolan Vulpix ja on tää ehkä vähän noloa, kun mä en oo sitä saanut, että mä en oo treidaamalla ottamaan. Ja mä varmaan ehkä evolvaan tän suoraan Ninetalesiksi, jos mulla on karkit. Ja mullahan on, joten mä evolvaan tän suoraan, niin mä saan sitten sen Ninetalesin mun deksi. Sieltä se tuli kauan himoittu ja kauan janottu Alolan Ninetales ja on tää hieno. Tää on hieno. Ennen kuin päästiin tähän meidän ensimmäiselle kuvauspaikalle, niin tapahtui jotain tosi siistiä. Nimittäin mä sain semmoisen Pokemonin, mitä mulla puuttuu Dexistä. Laitetaan klippiä teille tähän näkyviin, että mitä mä oon sieltä saanut. Olin aika mehuissani, koska saatiin se Pokemoni, mitä me ollaan metsästetty noista 10 kilsasista todella, todella kauan. Päivityksen yhteydessä on mun tullut se, että sä saat lahjoista, kun sä lähetät, niin 200 expaa. Ja sä voit saada nytte Stardustia noista lahjoista, mikä on ihan jees. Koska sitä Stardustia tarvii tradeemiseen, poweruppaamiseen, ihan kaikkeen, ja sitä ei koskaan ole liikaa. Mulla olisi jälleen kerran chance-tehtävä tehtynä ja monet oli kysellyt, että mitä siihen pitää tehdä. Tähän pitää kuoria 5 munaa ja
mä taisin kuoria ainakin 3 Alolan munaa ja sieltä ei tullut vieläkään sitä vulpiksia. Onneksi mä oon jo saanut sen Tradessa ja evolvannut sen Ninetalesiksi ja tää tuli huono chanssi ja annetaan sille pinappi. Toi on tosiaan graafinen bugi, että se näyttää, että sillä on pinappi. Kun sä oot käyttänyt edelliselle Pokemonille Marjan, niin se näyttää sen tälle seuraavalle. Ja tosta kreitti varmaan, toivottavasti ehkä pysyisi tossa. Tää oli vissi aika huono, näytti ainakin CP:n perusteella, mutta tsekataan IV:t vielä nopeasti ennen kuin heitetään roskakoriin tuota. Oh, huonohan se oli. Kyllä se, että näköjään nyt sit tuli laki Pokemoni, kun mä manailin, että ei sieltä tuu. Tehtiin muutamia tradeja tossa lisää ja nyt sieltä sit jysähti, mutta kyllä se aika monta tradeja sai tehdä, että tuli. Ja me vaihdettiin semmosia Alolan Pokemoneja. Mä annoin Jennille Rattatan tuolta vähän pitemmän matkan päästä ja sanoi mulle Geodude ja sieltä tuli. Tää oli kyllä ihan siisti saada laki Pokemonina. Vihdosta viimein ollaan onnistuttu saamaan Marowakki. Se on ollut jo tosi kauan raide ja me ollaan vaan 2 päästy tekemään. Täytyy toivoa, että kohalle osuisi joku hyvä yksilö vielä jossain vaiheessa. Ja mä haluaisin nyt sitten näyttää vähän lakipokemoneja, mitä me ollaan saatu. Ensimmäinen on Arcanine, toinen on sitten Kangashan. Ja katsotaan muuten tän IV, että mä silloin kattonut oikein Wonderi. Elikkä periaatteessa mä voisin poweruppaa tätä. Koska mä oon halunnut poweruppaa ja nyt kun tää on lakipokemon, niin tää vie noin vähän dustia. Joten lähdetään pikkasen poweruppailee, käytetään vähän mun dustia pois. Ja mä muistanut, että ei mun karkkeja kauhean paljon oo. Rarekarkitkin ollaan vaihdettu kaikkiin muihin, mitä ollaan tarvittu. Ja näytetään lisää näitä lakipokemoneja, mitä mä oon saanut. Tosiaan Porygoni ollaan saatu. Tsekataan tämänkin IV:t, koska tälle Porygonille tulee neloskenis uusi muoto. Tää on Wonderi, Defense. Ihan ok IV tällä näin. Ja mun karkkeikki mä pystyisin evolvaamaan tämän Porygon kakkoseksi ja sitten Gen 4 Porygon Chetaksi. Seuraava lakipokemoni on sitten Vulpix. Täältä löytyy sitten vielä muutama. Lapras ja Rattata. Ei olla onnistuttu saamaan mitään semmoista hyvää, mitä me oltais haluttu. Mä oon koittanut Jenninkaan vaihtaa Machampeja, Machoppeja ja kaikkia muita. Machokee. Ja sit mä oon yrittänyt Chanseet vaihtaa ton Jenninkaan ihan vaan sen takia, koska sillä on yksi hyvä plissi vaan. Jos mä onnistuisin saamaan Jennille Lucky Chanseen, niin sitten olisi paremmat mahkut saada Jennille se toinen. Ois helppo poweruppaa, kun ei tarvitse niin paljon dustia käyttää. Sit mä oon vielä tosiaan saanut 96 tai 98 IV:sen Registeelin ja se taisi olla mun 3. tai 4. Registeeliraidi, elikkä mun ei tarvi enää käydä niillä. Mä sanoin silloin joskus, että kun mä saan sen ensimmäisen, että mun ei tarvi käydä. Jos mä en mene auttaa Jenniä tai mene samalle raidille Jenninkaan, niin mä en tule enää pelaamaan. Ja nyt vielä vähemmän tullaan pelaamaan, koska mä oon saanut hyvä IV:senkin. Kommentti alas, että kuinka monta lakipokemonia teillä on ja ootte onnistunut saamaan jonkun semmosen, minkä olisitte oikeasti niin kuin halunnut. Kleimataan tosta yksi tehtävä ja me päästään nyt kleimaamaan tota meidän isoa boksia. Täältä isosta boksista saa nykyään sitten Raikoun. Otetaan se tosta noin ja päästään kohta heittelee sitten sitä. Loistavaa. Ja mä toivoisin, että mä saisin hyvän, mutta ei sillä niin kauheasti väliä. Mutta tupla karkeeltä pitää ottaa, koska mä en ole vielä kauheasti Raikout poverupannu. Niin mä tarviin kaikki karkit, mitä vaan suinkin pystyn saamaan. Ei jäänyt tohon, se oli pinapihukkaus. Annetaan pinappi ja heitetään sitten ultraboolilla. Kokeillaan heittää vaikka excellentti tosta noin. Ei ollut excellentti, mut kreitti. Toivottavasti pysyis tossa. Niin tarvitsis sitten tuhlailla palloja, etenkään noit pinappeja, koska mä tarviin niitä. Tsekataan vielä IV:t nopeasti. Wonderi, Defense, Incredible. Ihan ok, ihan ok. Ois voinut tietysti parempikin olla, mutta ollaan ihan tyytyväinen tohon. Sitten meillä on seuraavaksi sellainen tehtävä, mistä saa Spindan. Ja Spindaa tosiaan lisätty tänään tähän peliin, joten lähdetään heti availemaan. Ja
ja näyttää, että täällä olisi pinappi annettuna. Mä annan sille pinapin nyt silti, vaikka ei sillä oikeastaan mitään väliä, että millä marjalla mä tän otan, mutta toi ei kyllä nyt ollut kauhean hyvä heitto. Otetaan nyt toi Ultra Ball ja heitetään äkkiä ennen kuin se lähtee liikkeelle. Se onkin vikkelä niin sanotusti kintuista. Se jäi loistavaa. Ensimmäinen spinda. Saatiin se Pokédexiin. Täytyy toivoa, että saada sitten lisää näitä formeja tästä näin. Ja toivottavasti onnistutaan löytää tehtäviä lisää, mistä ton spindan saa. Ja tän spindatehtävän tosiaan saa semmoset tehtävät, missä sun pitää heittää 3 kurveheittoa peräkkäin. Sitten olisi vielä tarkoitus pikkasen aikaa poveruppaa muutamaa Pokemonia, koska ollaan onnistuttu saamaan noit rarekarkkeet, ollaan onnistuttu saamaan sitten pikkasen tälle Mewtwolle lisää karkkeja, mutta nää kulutetaan tästä tosi nopeasti. Mutta päästäänkö me tappiin asti? Näin ei taideta ihan päästä. Ja joudutaan vieläkin keräillä lisää. Tää taisi olla viimeinen. 3821. Mä oon tässä nyt Tyranitar poveruppauksessa ja näytetään kohteille mun parhaimpia Pokemoneja heti kun meillä loppuu karkit. Tai saadaan tää upattua täyteen, niin sit vähän noit mun parhaimpia tuolta noin. Elikkä aika samassa on pysynyt kaikki Pokemonit tuolta alkupäästä. Muutamia sitten on noussut tähän nyt uusia sitten tähän niitten rinnalle. Ja tota Reiskaakin pitäis poveruppaa. Upataan nyt vaikka sitä sitten vähän, koska mä oon siihenkin näköjään pikkasen karkkeen vaihtanut, mutta ihan kauheasti, että tähänkin pitäisi vaihtaa lisää ja mä toivon, että tää tulisi joskus raidattavaksi uudestaan, että saatais sitten tähän lisää karkkeja ja saatais ehkä jopa parempi Reiska joskus vielä. Ja tosta Reiskasta me saatiin 3274 CP. Kupataan Snorlaksia niin paljon kuin saadaan. Tappiin asti tää nytte.